kaikille. Moi. Mä oon Tuija Pehkonen Energy iltapäivästä. Kiva nähdä teitä kaikkia täällä. Energy ja Big Farmin hyvinvointi-iltaa ollaan starttaamassa. Täällä on siis varmaan huomasittekin Kustausperin Jutta. Hello! Ja Satu Kalmi. Moi. Hän on siis se nainen, joka on rääkännyt mua nyt tässä niinku 5 kuukautta, kohta 6. Aivan henkihieveriin. Ja siis täytyy sanoa, että siis tosi kiva nähdä hei, että teitä on täällä näin paljon. Ja se syy, minkä takia te joudutte itse asiassa nyt seisomaan, on nimenomaan se, että meidät niinku yllätti tämä suosio aivan täysin. Tänne on tullut, kai se saa ihan sanoa, että kuinka paljon tänne on tullut hakemuksia, mutta siis niitä on tullut lähemmäs 1000. Eli te olette hyvin onnekkaita. Ja sen takia me vähän päätettiin laajentaa sitä 25 osallistujaa, että mahdollisimman moni pääsi kuitenkin tänään kuuntelemaan. Hyvä, että nyt kun fiksukausi on tulossa ja kesäkunto ja näin, niin että kiinnostaa treeniasiat ja ruokavalioasiat ja näin. Ja siis me aloitellaan hommaa ihan kohta niin, että Jannika B. tulee heittämään muutaman biisin. Hän on myöskin kova treeninainen. Jos heti kunhan vaan Jannika löydetään paikalle, jossain se on täällä paikan päällä. Haluuks Satu ja Jutta sanoa moita tässä vaiheessa? Moikka ja oikein mukavaa iltapäivää kaikille ja ihanaa, siis musta oli ihan mahtavaa, että nyt on näin paljon täällä ja eikö me nyt niin, me ollaan sportti iltapäivässä kautta alkuillassa täällä, niin jaksetaan me varmaan seistä ja hei, ottakaa ilman muuta, siellä on tuota niin erilaisia juomia ja siellä on muun muassa Fat Burner juomaa, jos joku haluaa vähän tuota niin polttaa rasvaa täällä oloaikana, mitäs muuta siellä on? Vähän hiilihydraatin lähtöitä, siellä on banaania ja muuta, mutta ilman muuta ottakaa niitä sieltä sitten ja koitetaan vaikka tässä seisoskellaakin, niin vedetään sitten pientä taukojumppaa tuohon väliin, jos alkaa jalat puutumaan, mutta mä uskon, että tässä tulee tosi tosi kiva ilta. Meillä on jonkin verran ihan informatiivista asiaa, mä vähän kerron siitä sitten, että miten itseensä voisi motivoida ja sitten mun kollega Satu taas kertoo sitten enemmän siitä, että miten nyt vielä pääsisi ensi kesäksi kesäkuntoon. Mut mun puolestani oikein paljon tervetuloa kaikille. Moi kaikille munkin puolesta ja tervetuloa. Tosi mahtavaa, että on noin paljon porukkaa paikalla. Ja toivottavasti jokainen saisi nyt jotain lisää inspistä ja vinkkiä tämän illan jälkeen, kun pääsee kesäkuntoon. Tämä on pari juttua läpi. Tosiaan nyt aloitellaan hommaa Jannika kanssa ihan justiinsa ja sitten tulee vähän faktatietoa. Ja meillä on myös luvasta täällä arvontoja, siis meillä on kultakello ja Energy Extravagance hyttiä arvonnassa ja Fit Farmille treenipaketteja. Ja siinä mielessä kannattaa kyllä niinku ihan loppuun asti kysyä, että voi saada vielä ylläreitä. Mutta siis tässä vaiheessa mä voisin pyytää Jannika B. upeinen kenkineen tänne. Jannika, ihan just pääset vetämään muutaman biisin. Sain esittää myös toiveen, sekin on tässä tulossa jossain vaiheessa. Mutta ennen kuin aloitetaan, niin sä näytät tosi hyvältä ja mä tiedän, että sä myös treenaat ja pidät itsestäsi paljon huolta. Niin kerro vähän, että mitä se niinku käytännössä tarkoittaa, mitä kaikkea sä teet? No mä liikun aika paljon ihan sen takia, että mä syökin tosi paljon, että se on niinku, ihan sen takia tulee liikuttua tosi paljon. Ennen tuli liikuttaa jopa vielä enemmän, koska myös ohjelmointeja. Mutta nyt myös sitten ihan lenkkeilyä kuntosalilla ja sitten näiden kavojen roudaus, niin se on erittäin hyvää hapatreeniä. Joo, te ette tarvinnut lainkaan apua tänään, kun tänne tulitte. Niin me vaan heiteltiin ne. Kuinka paljon sä, Jannika, tarkkailit sitä, että mitä sä syöt? Ootko aivan niinku sokerihirmu, niin kuin esimerkiksi minä olin aiemmin? En enää, ehkä. Siitä ei parane koskaan, mutta sitä oppii hallitsemaan, mennään siihen myöhemmin. No mä oon itse asiassa just näitä, jotka aina aloittaa karkkilakon, mutta se jos joku tarjoaa tai suklaa keksit, ne ei ole karkkia. Niin Kyllä mä oon tosi kaikki. Niitä ei lasketa. Ei niitä. No niin, hei, palataan näihin myöhemmin. Siis tässä vaiheessa päästään nautiskelemaan muutama biisi. Kiva, kun oot täällä. Kiva.
housuilla. Ehkä se kuivuu tässä. Ensimmäinen kappale on Hulluksi onnesta. Thank you.
rehellisyys kunnia lauluun alussa, mitä sattuu. Mutta ei se mitään, loppuun asti päästiin. Hei, meillä on vielä yksi kappale jäljellä ja meillä on yksi biisi mielessä, mutta haluatteko te toivoa jotain, onks jollain? Käy! Ja siis se on myös se syy, että minkä takia niin kuin mä oon saanut itteni enemmän kuosiin kuin ikinä. Ja siis se homma meni, siis se alkukipinä
lähti siitä, että siis me Jukan kanssa aina muutaman kerran törmättiin ja aina mä jotenkin niinku nostelin paitaa ja olin silleen, että kato nyt tätä, että pitäisi niinku päästä kesäkuntoon ja täytyisi saada niinku jotenkin tätä rasvaa vähän pois ja miten mä saan sen sixpackin. Ja mäkin treenasin oikeasti siis tosi paljon ja kuvittelin syöväni tosi hyvin. Ja sitten niinku aina mulla oli joku muffinssi siinä sun mielestä. Ja Jutta rupesi siitä niinku hallittamaan, että et no ehkä eka juttu mitä pitäisi tehdä, niin että pitäisi oikeasti niinku vähentää tuota muffinssia. Mä muistin yhdenkin puhelun, kun hän soitti mulle ja oli just siinä ottamassa muffinssista palasta. Tuli oikeasti, että ai piru viekö, että kuin se niinku arvas. Ja tästä käytiin aika paljon keskustelua silloin alkutaipaleella ja mä luulen, että Satu oikein tosta enemmän. Meillä on itse asiassa Tuijan kanssa kuuluksesta oikeasti. Kuuluu. Okay. Hyvä. Jos ei kuulu, niin huutakaa. Ääntä lähtee kyllä. Ääntä, joo, lähtee tarvittaessa, joo, okei. Tota, mun ja Tuijan startti on aika hauska. Meillä oli kalenterit mennyt pikkusen sekaisin. Muistaakseni me soittiin ihan väärälle päivälle väärät ajat. Eikä Tuija oli vääränä päivänä salilla. Mun ei pitänyt silloin olla siellä, mutta sattumalta saavuin paikalle. Eli me otettiin sun kanssa vähän poikkeuksellisesti. Me mentiin heti asiaan ja vedettiin kova treeni. Joo, mä sanoin sulle silloin, että toivottavasti mulla on hei sit edes pikkasen paikat kipeänä huomenna. Joo, mä muistan. Tuli alkoi vähän siihen, että mitä toi on, mitä tässä tulee. Mä muistan, se oli vähän kiukkunen, kun oli ajat mennyt sekaisin. Ja siis sehän oli mun moka, siis mulla on 4 kalenteria, joiden synkronointi ei ihan mennyt niin kuin piti. Eli meidän piti Tuijan kanssa pitää alkupalvelu, mutta mentiin sitten suoraan treenaamaan. Mä nyt mä vien tuon naisen saman tien salille, niin se näkee missä mennään. Siitä se sitten lähti. Ja Tuija on siitä hauska tapaus, että kaikki semmoset perusennakkoluulot ja tämmöiset harhaluulot treeniin, salitreeniin ja ruokavalio hänellä oli siinä alussa. Eli muun muassa tämä, että jos käyn salilla, niin kasvaa kuinka liikaa lihakset. Tämä oli se, mitä me ensin käytiin läpi. Toinen oli se, että Satu, tarvitseeko minun oikeasti syödä näin paljon? Minä lihon tällä ruokavalilla, en voi syödä. Joo, ja siis se täytyy sanoa, siis, mä oon kuitenkin niin kun, siis oikeasti aina tsekannut, mitä mä syön. Siis se, mikä on ollut mulla ongelma, niin on se, että mä oon syönyt herkkuja ihan hirveästi joka päivä. Joka päivä, kyllä, siis pakko sanoa, joka päivä niin kun, suklaata ja pullia ja muffinsseja ja viinereitä ja kiksejä ja jäätelöä. Ja mä oon siis kuvitellut syöväni aika hyvin. Ja siihen sitten niinku käynyt paljon treenaamassa, mutta loppupeleissä se, niinku ne määrät, mitä mä oon syönyt sitä oikeaa ruokaa ja ehkä niinku varsinkin protskua saanut ruokavaliosta, niin siis se on ollut, siis sehän on mennyt aivan päin honkia. Ja mun oli, niinku, meni vähän joo. Mun oli niinku tosi vaikea sitä ymmärtää, että, niinku, että mun kokoinen mimmi, että mä niinku kauheasti hoin sitä Satulle, että ymmärrätkö, että älä tee musta fitnessmuijaa. Että ihan oikeasti, että mä en voi syödä näin paljon. Enkä treenata näin kovaa. Niin. Ja sitten tästä käytiin jonkin verran keskusteluita. Joo, mutta hyvä siinä oli se, että sitten käytiin keskusteluita. Mutta Tuija teki kuitenkin mitä sanottiin ja nyt hän on saanut hyviä tuloksia. Eikä alussa oli aika paljon sitä syömään opettelua, mikä on todella yleistä, kun tulee varsinkin naiset, kun tulee valmennuksen, niin syödään yksinkertaisesti liian vähän. Sitten ihmetellään, että mitä nämä yrittää mua pakkoa syötä, että mikä tämä homman nimi on. Mutta kuten Tuijakin varmaan huomassa, homma alkaisi toimii. Ja siis mua ärsyttää myöntää, että mä olin niin, niin väärässä sen suhteen, mutta siis, se on, siis tästä mä oon kyllä niin ilosanomaan oikeasti kertonut siis niin mun äitille kuin sukulaisille ja kavereille ja kaikille, koska musta tuntuu, että mä en oikeasti ole niin ainoa mimmi, joka tekee sen virheen, että niin kuin, hei, tosi hieno homma, että nyt niin tällä porkkanakeitolla sinnitteli iltaa asti ja nyt voisit ottaa tämän pullan. Ja siis se on siis vitsi, kun sitä oikeaa ruokaa saa syödä niin kuin tosi paljon, kun syö, niin kuin, siis mähän en aluksi jaksanut syödä niitä määriä. Ja sen takia mä niin kuin pullikoin Satulle siitä, että ei tässä ole niin kuin mitään järkeä. Että, niin kuin, että nyt on jotain tietysti kyse, että montako kaloria tässä nyt niin kuin on. Ja kaikki tämä käytiin läpi. Kunnes mä huomasin kyllä sitten, että okei, että en mä yhtäkkiä, niin kuin, että mun lihakset ei niin kuin yhtäkkiä ala vaan paisua. Uskomatonta kyllä, vaikka mä pullistelin niin kuin joka päivä peili edestä. Ja myöskään siis mä en alkanut lihoa kyllä siinä. Joo. Niin, mä oon ihan saman kokoinen mitä aiemmin. Kropan koostumus on muuttunut. Niin on. Siis, jos jossain vaiheessa joku haluaa, niin siis on hauvista saa. Mä oon jo testannut tänään. Ja saa myös kokeilla niitä sen vatsupaloja. No niin. He on molemmat nyt koettanut niitä. Joo.
sulla oli tuo treenaamisen alusta asti hirveä into, että sä olet aina liikkunut paljon. Ja tavallaan niin se salille meneminen ei ole ongelma missään vaiheessa, että alusta asti on hyvä asenne siihen. Mutta huomasit varmaan myös siinä salitreenaamista, että siinä kehittyy koko ajan, siihen tulee sellainen tavallaan polta. Ja nythän sä oot ihan innoissaan koko ajan menossa sinne, eikö? Joo, ja siis tää on kans niinku, mä luulen, että valtaosa ajattelee niinku samalla tavalla. Mä ainakin kävin tosi paljon, siis totta kai siis kaikenlainen treenihän on hyvästä, mutta siis mulla on noussut tosi vahvana niinku nyt nimenomaan siis kuntosalitreeniin sen kipinä sen takia, että mä oon hoksannut, miten hyvin sillä saa muokattua kroppaa. Et mä oon tehnyt tosi paljon kaikenlaista, siis spinningiä ja bodypumpia ja käynyt lenkillä ja no, hiihtänyt Finlandia ja niinku tehnyt uinut ja tehnyt niinku vaikka mitä. Myös käynyt salilla, mut se on ollut semmoista, niinku, että no, yli kerran viikossa salilla joku treeni ja seuraavalla viikolla joku treeni. Ja nyt musta tuntuu, että mun ei tekisi mieli tehdä mitään muuta kuin sitä salitreeniä. Sehän siinä usein motivoi, niin kuin sunkin tapauksessa käy, että kun niitä tuloksia rupeaa näkemään, niin sitten siihen innostuu ja innostuu. Se vaan vaatii vähän opettaa. Aluksi pitää opettaa syömään. Ja salillakin on se, että kun sulla on tavallaan ohjelma, mitä sä teet, sä tiedät, mitä sä teet, se on nousujohteissa se treeni. Useinhan salilla on se, että kun sinne mennään, jos ei ole mitään ohjeita, niin se menee helposti semmoiseksi pyörimiseksi, mitä mä täällä tekisin. Ja sitten lähtee into siitä. Ja usein myös tämä ruokavalio on, että jos se ei ole kunnossa, niin tuloksia ei tule. Ja sitten se taas vie sitä motivaatioa pois. No, se on aika monella semmoinen ongelma. Joo, ja siis se mitä ainakin niin kuin mulle on itselle tosi tärkeä, minkä mä oon nyt huomannut, mä oon siis treenannut nyt niin kuin FitFarmin kanssa sillä tavalla, että tosiaan siis ruokavaliot sieltä on tullut, ja sitten Satu on tehnyt mulle 3 eri treeniohjelmaa. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että 2 kertaa mä treenaan näiden PT:n kanssa, ja ne on kaikki aika kamalia, mutta Satu on kaikista kamalia. Ja kerran viikossa mä käyn tekemässä oman salin. Ja sit siihen lisäksi niinku muita treeniä, et voi käydä vähän lenkillä ja voi käydä vähän salilla ja spinningissä ja tekemässä muuta. Mutta se mikä mua itteeni motivoi ihan kauheasti, niin se kun mä huomasin, että kuinka paljon enemmän mä saan itsestäni irti, kun mulla on se PT. Mun sisko oli puhunut siitä mulle, että niinku, et Tuija, et sun kanssis oikeesti hommata semmonen, Et se mitä siitä tunnin treenistä saa itse irti sit versus se, että sulla on joku huutamassa siinä vierestä, että teet vielä, niin siis se on ihan, siis mä alan aina niinku puolivälistä aina niinku on silleen R-päät lentää. Ja nyt montako vielä? Niin, montako vielä? Nyt itse asiassa Jouni, yksi näistä PT:istä, sanoi mulle, että aina kun kysyt, että montako vielä, niin sulle tulee 2 lisää. Nyt mun on pitänyt suu kiinni siellä sitten olla ja yrittänyt olla pullikoimatta. Mut siis se on ihan uskomaton se niinku ekstra, minkä sillä saa, että joku tommonen siinä vieressä. Joo, se on ihan eri maailma. Se pitää itse kokea oikeastaan, kun sen pystyy niinku, tavallaan, miten itsensä pystyy ylittämään kuntosalilla. Se kuntosalilla on se, että siellä on vaarana helposti treenata liian kevyesti. Että oikeasti se oman niinku kipukynnyksen ylittäminen ja se itsensä puskeminen sinne äärirajoille, niin sekin täytyy oppia. Koska se vaatii aika paljon. Ja siis se on tosi palkitsevaa. Tää on hassua, että kaikki nämä asiat on semmosia, mitä niinku, siis jos lukee naisten lehtiä, niin siis näistä kaikista puhutaan koko ajan. On niinku sitä, että naiset syö liian vähän protskoja, naiset syö liian vähän ja naiset pelkää, että lihakset alkaa kasvamaan. Ja niinku, mä oon lukenut tämän kaiken 1 000 000 kertaa, että joo, mutta sitten kun sen koettaa itse, niin sitten tulee sinne, että ei vitsi, että niinku, et onhan nämä niinku oikeasti tässä. Joo, ne on hassuja tommosia myyttejä, mitkä on ollut jo pitkään ja ne on edelleen. Ja varmaan, siis mä veikkaan, että aika moni täällä niinku allekirjoittaa nämä väitteet. Mä luulen, että tässä vaiheessa siis me voitaisiin päästä Jutta ääneen puhumaan vähän treenimotivaatiosta, koska kaikilla riittää kiirettä ja tekosyitä ja näitä. Ehkä vähän liiaksikin. Mutta siis muistakaa, että siis onko teillä jotain kysyttävää? Koska siis, jos mitä tahansa tulee mieleen, että meitä saa keskeyttää. Joo, kysykää heti vaan, niin muistaa sitten. Koska nyt niin kuin varsinkin oikeasti, kun niin kuin kerrankin teillä on chance kysyä ammattilaisilta, niin kuin kannattaa käyttää se hyödyksi. Elkääkä nyt ujostelua sitten. Mutta päästetään Juttu puhumaan, sitä ei tarvitse pelätä. Yhtä paljon kuin Satua. Niin, mä ajattelin alkaa ekana puhumaan sellaisesta asiasta teille kuin ajankäyttö. Kuinka moni on elämässään kiireinen nostaa kädet ylös? Aika moni. Kuka ei ole kiireinen? Te ette ole, hei laki juu, vähän mahtavaa.
kuulostaa todella hyvältä. Mutta sehän on semmoinen asia, että täällä lukee tämmöinen sana kuin ajankäyttö. Yksi mikä on ihan faktaa, niin sulla ja mulla ja kaikilla meillä. Meillä on jokaisella 24 tuntia vuorokaudessa. Ja lisää ei tule tunteja, mutta yksi mikä on hemmetin hyvä, ei niitä meiltä myöskään pois oteta. Mutta se, että miten sä käytät ne 24 tuntia, niin se on aika pitkälle susta itsestäsi kiinni. Siellä on niitä tiettyjä faktoja, että esimerkiksi kun sä menet nukkumaan, niin voidaan ajatella, että keskimäärin ihminen nukkuu 8 tuntia. Ja sitten te, ketkä käytte palkkatyössä, niin te olette kenties 8 tuntia töissä, toisin kuin me yrittäjät, jotka ollaan vähintään 12 tuntia töissä. Mutta joka tapauksessa, josta on tämä perusolettamus, unta 8 tuntia, töitä 8 tuntia. No sitten siellä jää vielä yksi 8 tuntia. Sitten kun sulle sanotaan se, että liiku viikossa vähintäänkin 3 kertaa se 1 tunti. Tämä on niinku ihan minimi. Mun pitäisi tehdä tuonne lakialoite, että se pitäisi niinku määrätä, että jokaisen pitää ottaa itselleen vähintään 3 kertaa viikossa tunti. Se ei todellakaan ole liikaa. Sitten kun sä alat kelailemaan, että niin, mulla on päivässä se 8 tuntia, mä oon hirveän kiireinen, pitäisi tehdä siivota vessa ja hoitaa lapsia ja paijata miestä ja viedä koiraakin vähän takapihalle lenkille ja kaikkea muuta, niin yhtäkkiä sitä aikaa ei muka olekaan. Niin jos sulla on tämmönen ajankäyttöongelma, Satu muuten on dietillä, se vetää, kato. Omat eväät. Omat eväät, on ihan loistava. Onko sulla muuten, että sä vedät sitä Frosipäkistä? Joo. Toi on hei muuten ihan pakko, tämmönen pikku mainospinkki on meidän, eikä ollut edes taktikoitu. Mut siis aivan törkeä hyvä, kuulkaa tämmönen. Tässä Frosipäkissä on täällä, siis kylmä Kalle täällä itsessään. Sä laitat sen yöksi pakkaseen ja sitten tuohon noin, niin pysyy 7 tuntia eväät kylmänä. Ei tarvi sit selitellä. No en mä voinut, kun ei mulla ollut eväitä mukana, niin jouduin menemään tuota niin vetää sieltä Hese-ateria, kun ei mulla ollut eväitä. No joo. Hyvä juttu. Niin, nimenomaan, kyllä. Tekosyyt nurkkaan. No hei, mut nyt tähän varsinaiseen ajankäyttöön takaisin, koska mullakin on ajankäyttö, mä en saa pitää teitä täällä koko päivää. Eli jos sus tuntuu, että tää 8 tuntia, mitä sulla on keskimääräistä vapaa-aikaa, niin teepä itselle semmonen aikaympyrä. Kirjaat 2 tai 3 päivän ajalta kaikki tekemiset, mitä sä teet. Eli kirjoitat sinne Facebooki, alkaa kello 19.07 ja poistuu sieltä 19.32. Sitten katsen salkkareita silloin. Ja kaikki, mitä sä teet, ne vessan siivoamiset ynnä muut, vedät sen koko vuorokausi ajan siihen ympäri. Sen jälkeen teet sen aikaympyrän, piirrät sellaisia pieniä lohkoja sinne, niin yllättäen sä huomaatkin, että hei Juman kautta, että jos mä tosta nipistän 5 minuuttia ja tosta 15 minuuttia, niin yhtäkkiä mulla onkin se tunti kyllä aikaa, että mä pystyn käyttämään sen omaan hyvinvointiin, liikuntaan, jumpassa käyntiin, lenkkeilyyn, kuntosalilla käyntiin, kotijumppaan, ihan mihin sä ikinä haluatkin. Eli mä en hyväksy sitä, että joku sanoo, että on niin kiire, ettei pysty reenaa. Siis se on täysin peiaska puhetta, se on vaan näin. Tunti aikaisemmin kelloa soimaa. Jos on pienet lapset kotona ja yhoäiti, niin mä tiedän, että sinne ulos ei voi lähteä, mutta sitten jos ei mitään, niin kyykkyyn ylös, lähdetään tekemään sitä siitä. Aina, jos vaan haluaa, niin kyllä sen jollain lailla sen ajan sieltä saa karsittua ja parsittua kasaan. Kuinka monilla teillä on lapsia? Ehkä suurimmalla osalla, joo. Ja me tiedetään, niin kuin minäkin äitinä, että lapset asettaa sellaisen omanlaisen haasteensa tähän. Kun monesti me äidit ollaan niin semmoisia, niin kuin me eletään hirveästi sen perheen ehdoilla. On niin kuin, että mä haluan, että mun lapsilla on kaikki hyvin ja mä haluan, että mun miehelläkin on kaikki hyvin ja mä haluan, että mun perhe on onnellinen. Tehdään kaikki sen perheen eteen. Mutta sitten unohdetaan oikeasti se tärkein, se oma itse. Mitä sitten, jos sun terveys pettää esimerkiksi? Se pettää sen takia, että sä et ole pitänyt itsestäsi huolta. Niin kuka niistä lapsista ja siitä sun miehestä silloin huolta pitää? Eli kannattaa oikeasti herätä ajattelemaan nyt, jos sun elämässä on oikeasti kaikki hyvin. Se ei ole itsekästä ottaa itselleen aikaa liikuntaan silloin tällöin.
niin kuin mä sanoin, se pitäisi olla lakialoite. Mä haluan, että te kaivatte sen ajan jostain. Tehkää se aika ympyrä. Sit kun sulla on se aika ympyrä, niin täällä on tämmöset sanat, mä oon kirjoittanut lataavat ja kuluttavat. Niin merkkaappa siihen ympyrään sitten niitä asioita, mitkä on lataavia ja mitkä on kuluttavia. Eli kuluttavia on ne semmoset ikävät jutut, mikä sun nyt on ikään kuin pakko tehdä. Joillekin se on, aika useillekin se työ saattaa olla sitä kuluttavaa. No mitä muuta, mitä on pakko tehdä? No ehkä sitä vessanpönttöä on pakko kuurata. Mutta joskus voi olla, että semmoinen siivousfriikkikin voisi pikkusen höllätä itteensä. Antaa sieltä niinku, ei se nyt haittaa, jos sillä pikkusen on leivänmuruja joskus lattialla. Käyttää siinä imurin varressa olemisen sen ajan siihen, että pääsee vaikka ulos lenkille. Mutta joka tapauksessa niitä kuluttavia juttuja on kaupassa käyntiä ja kaiken näköistä. Niitä vaan pitää tehdä ja sille ei voisi mitään. Mutta sitten siellä on noita lataavia juttuja, mikä on semmoisia, että jihuu, tää on tosi siistiä. Jos teillä olisi tänään aika ympyrä, niin mä toivon, että jos tää hetki nyt tästä 6-8, se olisi siellä sun aika ympyrässä. Mä toivon todellakin, että se ei olisi kuluttavaa. Vitsi, kun mä enkin hannu lähteä sieltä, mulla on hirveä vessa, että ne jutut oli ihan tuijasta puhumattakaan. Mä toivoisin, että sä merkkaisit siihen, jos se olisi tämän päivän, että jee, tää on lataavaa, mä sain tästä jotain. Mut tämmösiä iltoja nyt on aika harvoin, niin heittäkää mulle jotain, mikä muu? Tähän ei ole väärää vastausta. Toivon, että se ei ole kaljan juonti, mutta niin jotain muuta. Heittäkää, mikä sulle on lataavaa, mitä sä tykkäät tehdä? Kutominen, aivan mahtavaa. Mitä oikein siis puikkoja tiisit? Neulominen, okei, mahtavaa. Hienoa, se on sulle semmoista, varmaan hermolepää. Mitä oot viimeksi muuten tehnyt? Poleon. Vau. Wow. Mä aina ihailen, kun ihmisillä on tommosia mahtavia taitoja, niin kuin tommonen Jannikakin toi laulaminen. Vitsi olisi hienoa sitä laulaa. Mutta kaikessa ei voi olla hyvä. No mut mitä muuta? Vaunulenkki. Ihan loistavaa. Jos sä haluat polttaa rasvaa, niin tee se vaunulenkki vielä niin, että kun sä aamulla heräät, niin et syökkään aamupalaa, vedät vettä, ison lasillisen, jos tykkäät kahvia tai teetä juoda, otat sitä. Sitten ei muuta kuin baby vaunuuria, tyrits, ripeästi lähdetään tekemään rasvaa polttavaa lenkkiä. Eli semmoinen hyvä aika olisi siinä 30-60 minuuttia. Ja tämä on aina sellainen kiistelyn kohde. Osa tutkimustuloksista aina sanoo, ei pidä paikkaansa, ei tyhjällä vatsalla, tämä ei ole sen tehokkaampaa. Nyt taas viimeisin tutkimus sanoo, että se onkin erittäin tehokasta. Meille Pitharpilla se on ihan sama, koska me tiedetään käytännössä, että se toimii ihan törkeen hyvin. Ja se perustuu nimenomaan siihen, että kun aamulla herätään ja hiilihydraattivarastot on tyhjät, Satu kertoo tuossa hetken kuluttua, miten se päivän ruokarytmi pitäisi koostaa. Mutta kun illalla ei ole tankattu sitä hiilihydraattia hirveästi, niin aamulla hiilarivarastot on tyhjät ja keho on valmis polttamaan rasvaa. Sitten lähdetään lenkille ja sen lisäksi niin siinä saadaan myös aineenvaihdunnalle sellainen boosti, että se toimii tosi vireinä pitkin päivää. Yes. Mitäs tommoinen perokka tai vihreä teetä? Perokkaa ja vihreätä teetä voi ottaa, mutta sitten jos on herkkä vatsa, niin usein saattaa olla, että tämmöiset niinku vitamiinit heittää vähän pakkia löysälle, ettei tarvitse sitten jossain niinku puujuurella. Et sen takia samoin kaikki rasvapolttotuotteet on todella hyviä ennen aamuaeroopista, mutta jos on hyvin herkkä vatsainen, niin kannattaa ottaa ne sitten vasta aamiaisen kanssa. Mitä muuta? Yes. No siinä voi oikeastaan tehdä kumpaa vaan. Teet sä Satu nyt tällä hetkellä enemmän? Mä teen molempia. Joo, kyllä. Kun intervalli, niin noin 20 minuuttia kokonaiskesto ja tasykettä 45 tuntia. Siinä tuli naseva vastaus. Kerro vielä Satu, miten sä teet sen intervalli? Eli mä teen intervalli niin, että mä jaan sen 20 minuutin jakson 5 minuutin jaksoihin. Ja aina 5 minuutin aikana mä käytän sykkeen kerran maksimissa pidestä noin 30 sekuntia. Jos mä teen jollain, siis jos mä juoksen taikkaa, cross-treeni on muuta. Mä teen myös aika paljon erilaisia toiminnallisia harjoitteita, eli mä nostan sen sykkeen esimerkiksi hypyillä tai muilla on mukavilla aina välillä, että se menee edes takaisin. Mutta tosiaan niissä on se, että ei tarvitse olla liian pitkä, niin 20 minuuttia riittää. Hyvä.
Tuutte muuten näkeen, tuossa Satusta tulee aika veives. Se on lahtonut dietin, se menee sitten SM-kisoihin ensi syksynä. 7. viikko. 7. viikko diettiä, ja silloin kun mennään tuosta fitness-diettiä, niin silloin mennään hitaasti ja rauhallisesti. Sitä vaikeasti hankittua lihasmassaa ei ole varaa kadottaa yhtään, niin sen takia dietti on aina hirveän pitkä. Et sä oot ton veemäisempi, vaikka jo 7. viikko. Vielä. Oota vaan, kuria. Ai, kun syksy hämettää, niin no joo. Kesällä sitten. Joo, mut hei, heittäkääs pari lataavaa juttua vielä. Mä kysyn, mikä sua lataa? Ruoanlaitto. Ihan mahtavaa. Sä tykkäät laittaa ruokaa. Se on sulle lataavaa. Ihan mahtavaa. Koska välillä on niitäkin hetkiä, että ei aina voi mennä, niin kuin Tuijakin menee silleen, että se saa kerran viikossa se saa relata, mutta se johtuukin siitä, että se on noin hyvä stikissä. Satu ei saa kerran viikossa relaa. Se relaa sitten syksynä. Jouluna. Jouluna seuraavan kerran. Mut joo, se on sulle lataavaa. Hyvä. Kuka heilutteli siellä? Kellä oli? Mä näin jonkun käpälä oli. Kes? Kerro. Siis mulla oli tuohon edelliseen vaan. Kysy. Saa kysyä. Mulla oli lähinnä se, että mä en pysty aamulla treenaamaan. Mikset? Siis mulla ei oo energiaa yhtään. Älä höpötä. Ei voi pitää paikkaansa, jos sä oot perusterve ihminen. Se on asenteesta kiinni. Jos ihminen sanoo siitä, että mä en pysty tulemaan sinne, että mä oon niin, mä en voi tyhjällä vatsalla lähteä reenaamaan. Niin jos sä syöt sen puuron näin ja lähet salille, niin se ei ole kerinnyt imeytyä se puuro. Sun aivot sanoo sulle, mä olen nyt syönyt puuroa, nyt mä jaksan. Sun aamupala pitäisi olla hunajaa, jotta sä saisit siitä energiaa. Hei, varaa silleen, että varaappa kerran kokeeksi 7 PT:lle aika. Ja kun sä tuut sinne, ja vaikka sä tuut, että sä unihiekkaa silmissä, jos siellä on satukaltainen ihminen, että no niin, Mimmi, nyt aletaan hommiin. Ei siinä ole paljon vaihtoehtoa kuin tehdä. Tiedätkö, siihen oppii ihan oikeasti. Mutta toisaalta, jos et sä pysty aamulla lähteä, niin eihän se ole ainoa vaihtoehto. Mä käyn illalla. No niin, se käy, jos se käy sulle hyvin, niin se on ihan loistava. Ja sä voit tehdä silleen, että jos ei sulla ole mahdollista tosiaan 2 kertaa reenata päivässä, niin kuin harvalla on, niin sä voit, jos sä käyt esimerkiksi salilla, niin sä voit tehdä salireenin ja siihen päälle vaikka tämmöisen 20-minsaista intervallia. Toimii. Hei, ja siis mä haluan lisätä tuohon, siis mä oon maailman aamu-uni, pitäisikö mun ihan kuuluuks tää? Joo. Mä oon maailman aamu-unisin ihminen oikeesti, siis mullahan mä tuun periaatteessa niinku töihinkin vasta 10, eli käytännössä mä voin nukkua 9 tai hänessä varti yli 9 joka aamu. Ja siis me ollaan treenattu aamuisin, siis mä kuulostan mieheltä ja näytän mieheltä, kun mä menen sinne, ja mä oon niinku siis niin pahalla päällä valmiiksi. Ja aivan lötterö. Mut vitsi se on, siis mä suosittelen kyllä koettamaan. En mä sitä halua joka aamu tehdä. Mut musta on kiva vaikka kerran tai pari viikossa tehdä se, koska siitä tulee niinku ihan älyttömän hyvä flow siihen koko päivään. Ja sit tulee myös vähän semmonen niinku itsensä ylitysolo, koska mä tiedän, että se on mulle aika haaste, se aamutreeni. Ja niinku, ja totta kai noikin tietää, että en mä parhaimmillani silloin. Enkä mä ehkä jaksa ihan samaa mitä illalla. Mutta kun sen päättää ja saa itsensä sängystä ylös, niin vitsi, sen jälkeen on niinku tosi hyvä olo. Joo. Ja mä oon ainakin niinku ratkaissut sen aikaongelman sillä, ja sen, niinku sen, koska sitten monesti jos on vaan itse päättänyt, että no mä menen ehkä treenaamaan, niin siis se ei mulla onnistu. Että sit mun niinku pitää laittaa kaikki, mulla on silloin laitettu niinku kaikki valmiiksi, ja ne treenikamat on ne, mitkä mä vedän niinku ekana päälle aamulla. Ja siitä mä lähden suoraan. Niin sillä se pystyy niinku kerran tai 2 viikossa tekemään. Joo. Ja se on hyvä. Ja just toi, niin kuin Tuija sanoi, että suunnittelee etukäteen, että jos kaivaa oikeasti kalenteri esiin, me jokainen tiedetään se, että jos sä oot ollut päivän kiireinen ja töissä ja sulla on se, että mä ehkä lähden tänään salille sitten 6 aikaa illalla, vai ehkä menisikö mä sitten kuitenkin kotiin, no ehkä mä menen sitten mieluummin kotiin, mutta kun se on kalenterissa merkattuna, että tänään on reenipäivä kello se ja se, niin se toimii. Mutta kokeilkaa ehdottomasti sitä aamureenia. Se ei ole niin paha, mitä kuvittelee. Ja sen jälkeen siitä tulee niin voittaja fiilis, varsinkin jos sä menet oikeasti aikaisin, kun tietää, että muut on siellä ja haukottelee itse, sä tuut jo freesinä suihkusta ja vedät jo aamupalaa napaa. Yes. Montako aamuaerobissa tu tekee dietillä tai montako on semmoinen hyvä määrä? Mulla on nyt 4 tällä hetkellä. Mutta mulla on tosiaan niin pitkä dietti niitä porrassa, että se nousee varmaan 6 sitten lopussa, mä luulen.
Eli varmasti just se, että vähän riippuu siitä lähtötilanteesta ja minkälaiset tavoitteet on ja muuta, mutta yksi päivä viikossa pitää olla silleen, että sit pitää olla ihan totaalisen huilia, että silloin ei saa sit lähteä huhtoon yhtään mitään. Hyvä, mennään eteenpäin. Sitten tuota, niin yksi semmoinen asia, mitä mä toivoisin, että jokainen oppisi sanoa, tää nyt liittyy vähän muuhunkin kuin tähän pelkkään reenidiettiasiaan. Osaatko sanoa ei? Se on kuulkaa semmoinen taito, että se kannattaa ihmisen opetella. Mulla meni noin 38 vuotta, että mä opin sanomaan ei. Koska mä oon semmoinen ihminen, että mä haluaisin olla kaikille kauhean kiva. Mä en haluaisi sanoa kellekään ei, jos se tuottaa huonoa mieltä. Vaikka mä olisin kuinka stressaantunut ja mua pyydetään johonkin, että no voisit sä nyt tulla sinne ja sinne tilaisuuteen tai näin, tai tulee luennoimaan ja mä se mielessäni sinne, että sano ei, mä tiedän, että on ihan hirveä se viikko, niin no joo, kyllä mä tuun, silleen kivaista mielessä, että voi vitsi, miksi mä lupasin. Mut sit jossain kohtaa ihan oikeesti, jos et sä koskaan sano ei, niin se alkaa kuormittaa sua aivan järkyttävällä tavalla. Ja kuitenkin meillä on se terveys ja se hyvä olo ja hyvinvointi on se kaikista tärkein juttu. Eli oikeasti opetelkaa sanomaan ei. Kyllä ne ihmiset ymmärtää. Ja tämä viittaa esimerkiksi siihen, että jos sä oot laittanut kalenteriin, että sä aiot huomeniltana lähteä tuota niin jumpalle. Ja jos sua pyydetään silloin johonkin Martta-kerhoon, vaikka olisi kauhean kiva sinne mennä, niin sä voit joskus sanoa siihenkin, että ei, mulla on nyt tää reeni ja tää reeni menee nyt tällä kertaa etusijalle. Tää on tosi tärkeä asia. No oikeastaan tämmöis kippaan, huolehdi itsestäsi. Tää on sitä samaa asiaa, mistä me nyt ollaan koko ajan jo tässä puhuttu. Ja juuri siitä, että se terveys on kuitenkin pitkälle sun omissa käsissäsi. Jotkut ihmiset, kun ne syö, niin ne ei ajattele ollenkaan sitä, että mitä ne tekee niin kuin omalle itselleen. Mitä hirveitä asioita ihmiset tekee. Ja meillä on kuitenkin valta päättää se. Me ollaan kaikki täysikäisiä ihmisiä. Kukaan ei tule teidän suusta kaatamaan siideriä kurkusta alas, eikä kukaan syöttää sitä patserin sinistä sinne suuhun väkisinkin. Eiks niin? Se on täysin susta itsestä kiinni. Se on hirveän helppoina löytää niitä tekosyitä ja muita. Et no en mä nyt voi, kun äijä koko ajan kuitenkin mässyttää. Ja miten se kantaa niitä herkkuja kotiin? Sitten työkaverit on kanssa tosi hyvä. No milläs mä nyt voin, kun meillä on? Meillä on aina tämmönen, meillä on tämmönen nippari kakkupäivä aina. Ja no jos ai, että mä nyt siinä sanoisin sitten, että en mä syö mitään kakkuja. No Johanne nyt loukkaantuu. Aina on tekosyy, mutta jos kerrankin tekis niin, että on kääntäis sen syyttävän sormen sinne omaan napaan, niin huomaa, että hei, tää on oikeesti musta itsestä kiinni. Hei, mitä mä syön? Mä keskeytän. Siis meillä oli tänään töissä kakkupäivä. Siis täällä oli vadelmakakkua ja kinuskikakkua. Siis molempia ja kaikki muut otti, ne kävi haistamassa niitä. En ottanut! Hyvä! Niin ja sitten mitä sä Tuija sanot, kun kuitenkin täällä se kysymys, että no mitä, mistä säkin nyt viettää, että sehän on noin sairaalaiha ja kohtahan toi menee ihan överiksi toi juttu ja haittaako se nyt mitään, eikö nyt yhtä kakkupalaa voi ottaa? Vitsi, siis tää on oikeesti semmonen juttu, mihin niin kun mun täytyy sanoa itse, koska siis kun mulla, niin kun, mä oon ollut tän kokoinen ikään kuin koko ajan, että mulla ei ole ollut sellaista niin kuin, mulla ei ole ollut mitään ikään kuin painonpudotusta tai semmoista, niin tää oli mulle aluksi oikeesti niin kuin tosi vaikea juttu, että mä odotin, että mä saan ympäristöltä tukea siihen, että mä oon niinku ylittämässä nyt tässä itteen ja mä oon lähtenyt. Mulle se oli tosi iso juttu, että ekaa kertaa elämässä niinku herkkusyöppö, joka on niinku tunnettu siitä. Niinku, siis, mä oon niinku se, siis kaverit soitti ennen mulle, jos ne miettii, että ottaako ne jotain uutta suklaata. Tuija, sä oot varmasti maistanut tämän, onko tää hyvä? Ja mä olin aina maistanut sitä. Ja se oli niinku mulle iso hyppy siihen, että okei, että nyt mä oon oikeesti niinku sitoutunut tämmöiseen niin projektiin. Ja mä näin aina siellä karkkihyllyllä niinku satun naaman silmistäni. Ja niinku, se ei ollut, niinku se alku ei ollut mitenkään oikeasti helppo. Ne ekat viikot oli tosi vaikeita. Ja mä olisin kaivannut sitä niinku ympäristöltä, että vitsi, että tosi hyvä, että sä pystyt tuohon. Mut se ei tosiaan ollut se, mitä sait, vaan päinvastoin niinku
ihmiset ihmettelee just toi, että no mitä säkin, menee kohta menee överiksi ja varo vaan, että et vuoden päästä oo kuule jossain fitnesskisoissa. Ja niinku hyvä, ettei oltu niinku, osa kavereistakin oli silleen, että miksi sä laitat itses noi äärimmäisyyksiin. Et se oli niinku, mä jouduin ikään kuin itteni kanssa käymään aika paljon sitä keskustelua, että mun täytyy oikeasti haluta tätä juttua, koska ympäristöltä, vaikka jos on kakkua tarjolla, niin ihmiset ei olekaan silleen, että tosi hyvä, että onpa sulla hyvä itsekuri, vaan niin kuin siinä toinen ottaa palaa vierestä ja on silleen, että ota nyt edes ihan vähän, onpa, et kyllä on vähän loukkaava, että me ollaan kakku tehty ja sä et edes maista. Mutta se on vaan sitten semmoinen, niin kuin mikä pitää päättää itsensä kanssa. Ehkä niin kuin nimenomaan silleen, että jos on niin kuin about normaalin kokoinen, että ei oo sitä pudotettavaa, niin se on niin kuin jotenkin kanssa ihmisten. En mä tiedä, helpottaako se sitten niin kuin niiden huonoa omatuntoa, jos syö vaikka kakkua, että se toinenkin ottaa. Mutta se oli niin kuin aika, niin se oli oikeasti niin kuin ärsyttävää alussa. Ja toi on tosi yleistä. Siis niin. Se on harmittavan yleistä, että tuota tulee. Ja ehkä niin kuin vielä enemmän naisilla, koska niin kuin miehet treenaa paljon, se jotenkin niin kuin, ehkä naisiin vielä enemmän niin kuin liitetään sitä, että me mutustellaan kakkua ja kun on, niin herkutellaan ja näin. Ja siis mä en missään nimestä halua antaa sitä kuvaa, etteikö niin saisi tehdä ikinä, koska siis kuten sanottua, niin siis niin kuin mä sanoin heti alusta asti, että mun on pakko saada se yksi herkkupäivä viikossa, koska se on niin kuin, että mulla leviää pää, jos niin kuin, että mun täytyy saada leipoa ja niitä muffinsteja ja kyllä mä sitten niin se yhden päivän aina se. Niin kuin sen saa syödä, mutta sitten myös osaa niin jotenkin tosi paljon enemmän arvostaa sitä, että, niin kuin, että kun ei vedä sitä kaikkea joka päivä. No niin, mutta nyt mä varastan aivan sun showille. Tää oli hyvä huomio. Joo, suomalaiset ei ymmärrä sitä, että joku ei syö kakkua ja toinen asia, kertokaapas, kuka tietää, mitä ei hyväksytä. Alkoholijuomattomuus. Yes, juuri näin. Miks et sä juo viinaa? Se on tyyliin niin kuin, että ilon pilaaja ja parempi kuin jää kotiin, sä etu koko juhliin jollekin, jos ei triksu kerran maistu. Mut no, jälleen kerran, niin nää on sun omia päätettäviä asioita. Ennen kuin sä nyt sitten aloitat miettiä tai kuntoiluprojektia, niin täällä lukee tahtotila. Mitä minä haluan? Mitä haluan saavuttaa ja sitten tavoite. Nämä kun sulla on selkeänä, niin projekti tulee hirveän paljon helpommaksi. Eli mitä minä haluan? Mitä minä haluan saavuttaa? Joku konkreettinen asia, mitä sä haluat saavuttaa ja se tavoite. Jos on paljon pudotettavaa, niin silloin kannattaa laittaa tämmöisiä ikään kuin pienempiä välitavoitteita siihen matkan varrella. Ja vaikka palkita itsensä sitten jollakin tavalla. Ei ruualla yleensäkään, mutta jollain muulla. Ja miettiä joku sellainen juttu, vaikka niin usein mä käytän esimerkkinä sitä, että vitsi on tulossa 50 juhlat, että mä haluaisin nyt laittaa hei oikeesti sen kotelomekon päälle ilman, että mun vatsa pömpöttää ja mä voisin laittaa lyhyt jäsen niin kuin silleen, että mun allit ei heilu. Se on mun tavoite, mä haluun, se on ihan sama mulle nyt mitä se vaaka näyttää, mutta mä haluan, että kun mä katson peiliin, niin mä oon se, että wow, näyttääpä hyvältä. Sen jälkeen aletaan vasta tosi toimia. Jos sitä vaan surffaillaan niin ihan vähän niin kuin miten sattuu, niin se on vähän sama kuin potkisi jalkapalloa, mutta ei tiedä missä se maali on. Saattaa se joskus sattumaltakin sinne sohahtaa. Mutta sitten tähän loppuun vielä kaiken A ja O on tämä päätös. Ja jos sä pystyt päätöksen tekemään, niin sä tulet saavuttamaan aivan uskomattomia tuloksia. Multa on usein kysytty silloin, kun mä oon ollut kisadietillä, että miten ihmeessä sä pystyt, että sulla täytyy olla ihan jäätävän kova itsekuri. Mutta mulla ei ole yhtään, musta ei ole mitään semmoista ominaisuutta, mitä teissä jokaisessa ei olisi. Mutta se mikä musta on, mä pystyn tekemään päätöksen. Ja kun mä teen sen päätöksen, niin kuulkaa, sitä ei pyörä mikään sitä mun päätöstä. Mä tiedän, koska mun dietti alkaa. Se ei ala niin, että mä kävelen peilin ohi ja puristelen kylkiläskiä ja sanon, että hyi hitto, kun näyttää hirveltä, huomenna alkaa dietti, mutta nyt mä vielä syön nämä muffisit naamaan. Se ei todellakaan toimi näin. Sä teet sen ajatustyön etukäteen, asetat tavoitteen ja sitten teet sen päätöksen. Ja mä suosittelen, että tee se päätös kirjallisena. Ota kynää ja paperia ja kirjoita omin pikkukätösin siihen paperille, että nyt.
Minä Jutta Anna-Riina Gustavsberg lupaan ja vannon kautta kiven ja kannon, että 1.5. minä aloitan dietin ja pudotan juhannukseen mennessä ylimääräiset vaikka 7 kiloani. En tee sitä tätä. Tekee sen kirjallisena, niin kuulkaa, sit on valtava apu. Ja sit kun tulee se heikko hetki, ja tulee mieleen, että oi vitsi, nyt on törkeä nälkä ja kaupassa se karkkihylly niin kuin työntyy, mulla ainakin ne irtokarkit on niin kuin syön mut. Sit kun mä muistan, että hei, ei, mä en voi ottaa, kun mä oon tehnyt päätöksen ja mähän lupasin itselleni, niin mä en myöskään sitä päätöstä pyörä. Siinä on kaiken laihduttamisen, dietin, hyvän olon salaisuus, tekee sen päätöksen. Nyt te saatte ottaa vähän tuota, niin ottakaa jotakin juomaa ja vettä pitää muistaa juoda. No ei, eihän ole mitään veden korvikkeita. Oikeata vettähän ei korvaa mikään. Loistavaa, joillakin on tuota, niin vesipullot mukana. Ja täällä saa käydä pissalla tuolla nurkan takana, jos haluaa. Sitten me lähdetään tosi toimiin. Pidetään sellainen lyhyt tietoisku siitä, miten sun pitäisi syödä. Mitä, ja koostaa aterias. Tänään me enempää reenistä puhutaan siitä ruoasta. Mitä sun pitäisi syödä? Ja sit katsotaan, mitä Bitformilla on tarjottavana. Ja sitten meillä on arpajaiset seuraavaksi. Mun osuus oli tässä hetkeksi aikaa. Kiitos! Ollaanko valmiita jatkaa ravintoasioilla pikkuhiljaa? Tehdään hei tämä osio myös niin, että heti kun teille tulee kysyttävää, niin kysykää. Eikä kommunikoida puoli ja toisin, menee kaikista parhaita. Koska varmasti on ravinnosta jotain kysyttävää, mä luulen kaikilla on jotain. Kuinka moni on oikeasti rehellisesti miettinyt, mitä syö päivän aikana? Oletteko kirjannut paperille ylös? Kyllä. Aika moni, joo. Kuinka moni sai aukolla tänä aamuna? Oho, hyvä. Ravinnon merkitys yleensäkin, kun puhutaan treenaamista ja tuloksista, on äärettömän suuri. Ja tosi monta kertaa törmätään tilanteeseen, jossa ihminen esimerkiksi treenaa useamman kerran viikossa, treenaa kovaa, mutta ei tule tuloksia. Silloin yleensä, kun ruvetaan miettimään, että missä vika, niin vika on ravintopuolella. Ja tosi monesti naiset kysyy minulta, että miten saa sen sixpackin näkyviin, että treenaan vatsoja 6 kertaa viikossa, mutta ei näy sixpackia. Mä sanon aina, että keittiön kautta. Ja sixpacki tulee keittiöstä. Eikä oikeasti se ravinnon merkitys on todella suuri. Myöskin ihan terveyden kannalta, ei pelkästään tulosten saannin kautta, mutta se on suuri. Ja usein se on myös monelle hankala. Esimerkiksi kuten Tuijakin sanoi, että meni muutama viikko, kun hän oppi siihen syömiseen. Eikö se on tavallaan syömisen opettelua alkuun? Olet mitä syöt sanonta on oikeasti ihan täysin totta. Et jos ruokavali ei ole kunnossa, niin ei tule tulostakaan. Ja kaikista tärkeintä sen ruokavalin kanssa on perusrytmitys. Eli syödään pieniä aterioita monta kertaa päivässä. Monta kertaa päivässä pitäisi syödä, tiedättekö? Tehän olette ihan, mä oon nää tietoa kaiken valmiiksi. Hei, mahtavaa, kyllä. 5-6 kertaa. 5-6 kertaa päivässä, noin 3 tunnin välein. Kuinka moni tekee niin? Joka päivä. Hyvä. Hyvä. Se on jo iso askel nimittäin. Sillä saatte aineenvaihdunnan toimimaan. Eli silloin kroppa alkaa toimimaan, voitte paremmin. Verensokeri ei heittele, tulee vähemmän mielitekoja. Käydään kohta läpi tarkemmin, mitä te syötte. Mutta alkuun käydään tämä perusrytmitys, koska usein tämä on sellainen asia, mikä vaatii paljon opettelua, koska on kiire. Työpäivän aikana joutuu osa syömään ulkona tai joutuu kautta joutuu tästä vaan keskustelemaan ihmisten kanssa, joutuuko oikeasti vai haluaako syödä ulkona. Ei ehdi syömään, tulee näitä syitä, bla, niitä on useampia erilaisia. Olette varmaan itsekin niitä joskus miettineet. Elikkä kannattaa tehdä eväät valmiiksi useamman päivän ajalta, eli kylmä laukku, minigrip-pussit tai just se, mitä käytiin läpi, mikä missä mun eväät oli tänään, se frosipäkki, on yksi hyvä tapa. Eli älkää joka päivä tehkö niitä eväitä tuoreeltaan, teillä menee hermot siihen alussa. Tuntuu, että asutte siellä keittiössä, tästä ei tule mitään.
Siitä pitää tehdä rutiini. Pitää tehdä rutiini, syötte joka päivä vähintään 6 kertaa viikossa samat ruuat. Eikä tähän voitte helposti tehdä monen aterian kerralla, pistää jääkaapin tai jopa pakkaseen. Se on oikeastaan ainoa tapa, millä te saatte ne eväät joka päivän mukaan. Muuten se menee hankalaksi. Nämä on tämmöisiä perusvinkkejä. Mä itse teen aina sunnuntaina, niin on sellainen 3 tunnin keittiösessio. Mä teen oikeasti varmaan viikon ruuat kerralla. Koska ei mullakaan ole aikaa joka päivä kokkailla, niin se on helppo tapa. Helppo tapa aloittaa. Sitten, mitä pitäisi syödä? Elikkä termi proteiini on varmasti kaikille tuttu. Kertokaa syviä proteiinin lähteitä. Hyvä. Joo. Joo, se toi maitotaloustuotteet, mitäs muuta? No se on enemmänkin rasvalähde pähkinä, mä pistän sen siihen kategoriaan. Liha. Hyvä. Soja. No. Kala. Kala vielä. Eli te tiedättekin ihan hyvin, että proteiini on lihasten rakennusaine, se on kaikista tärkein. Ilman sitä te ette pysty muokkaamaan teidän kroppaa. Eli jos se on näyttää maratonarilta, niin syökää proteiinia. Tämä pulli ottaa aina tämän maratonarin, niin mä otan sen kanssa tässä. Eli kun te syötte 6 ateriaa päivässä, katsokaa, että joka ateria tulee proteiini. Se on se ykkösjuttu. Jos ei voi syödä rahkaa eikä raijuustoa, niin voiko sitten syödä vaan noita muita proteiinilähteitä? Joo. Eihän kaikki käytä maitotaloustuotteita. Esimerkiksi kananmunan valkuaista on tosi hyvä tapa korvata rahka, taikka ihan liha. Taikka sitten sitä voi käyttää lisäravinteitakin tukemaan sitä, ihan proteiinijauhoa, patukoita. Ihan niin maitotaloustuotteet ei ole mikään välttämättömyys. Usein rahka on sellainen kätevä, että moni tykkää syödä. Yes. Kuinka monta kananmunan valkuaista voi syödä? Siis päivän aikana vai aterialla vai? Päivän aikana. Siis alkakaa miettiä sitä proteiinia niin, että noin 2-3 grammaa painokiloa kohden, tämä on nyt ihan noin määrä, pitää tulla proteiinia päivän aikana. Jakakaa se tasaisesti 6 ateriaan. Ja jos tuntuu, että on vaikea laskea, niin on olemassa esimerkiksi www.fineli.fi, mistä mäkin katsoin kaikkea musta ulkoa. Te näette ravintoarvot kaikista eri tarvikkeista. Se on semmoinen, mikä kannattaa aika miettiä. Ja katsokaa, että se proteiini tulee joka ateria. Jos tuntuu, että ei pysty syömään lihaa tai valkuaisia alussa niin monta kertaa päivässä, niin käyttäkää lisäravinteita tukemaan sitä alkua. Se on helppo tapa. Se on kaikista tärkein. Kerro Satu vielä kananmunista ja koko kananmunista tai keltuaisista. Saako niitä hirveästi vetää? Joo, eli kananmunan valkuainhan proteiinilähde, se on ihan puhdasta proteiinia. Eikä sitä saa syödä useamman kerran. Kohta mä kerron lisää noista hyvistä rasvoista, kun kokonainen kananmuna on erikoista, keltuainen on pelkkää rasvaa. Ja niiden kanssa pitää taas vähän katsoa, että ihan joka aterialla vedä sitä keltuaista. Sitten tulee rasvamäärien korkeudella. Mutta valkuaiset on hyviä. Onks mitään kysyttävää proteiinin liittyen? Nyt saa kysyä ihan mitä vaan. All right. Kaikilla on sitten maanantaista eteenpäin 6 kertaa täysin proteiini tiettymään, eiks niin? Yes. Siellä takana. Oliko siellä käsi pystyssä? Joo, mulla oli, kun kaupat on täynnä näitä patukoita. Joo. Proteiinipatukoita. Niin joo. Sit sä yrität lukea niitä tuotesavusteita, että pitää sitä hiilarimäärää nyt katsoa, vai mikä oikeesti niinku hyvä määrä proteiinipatukoissa? No siis toikin on niin, että se asia kannattaa katsoa kokonaisuuteen, eli hiilari ei ole mikään, se ei ole mikään paha juttu. Eli jos sun päivän hiilarisaanti sallii sen, niin siinä patukassakin on hiilaria, sitä saa olla. Mutta patukoissa on semmoinen, että niillä on hirveästi erilaisia. Eikä sitä kannattaa pikkasen katsoa, että siinä liikaa ole sokeria välttämättä. Eli on olemassa tämmöisiä low carb patukoita, mistä taas ei ole hiilihydraatteja. Et niitä kannattaa pikkasen tehdä ihan, koska osassa on oikeasti ravintoarvot samat kuin Mars-suklaapatukassa. Et silleen kannattaa oikeasti niiden kanssa olla varovainen. Miettii hetken. Mutta patukka on useammalle sellainen helppo tapa korvata se ateria. Ainakin alussa, kun opetellaan sitä syömistä, niin se on yksinkertainen, koska kaikki sitä kiinteätä ruokaa heti pystyy. Mä en itse mistään innostu luopuisi kiinteästä ruoasta enää, koska mä olin tottunut, että mä haluan nimenomaan syödä ruokaa ennen kuin mä saan. Se on niin yksilöllistä. Sitten toinen, joka on varmaan pikkasen vieraan pelkkä, rasvat. Hyvät rasvat. Kuka tietää, mitkä on hyviä rasvalähteitä, saa huudella? Pähkinä, kala, avokado. Joo.
Tehän tiedätte jo kaiken. Te olette no, selkeästi. Te olette nyt kuntaanut, te olette jo etäpäin. Te olette valmistautuneet etukäteen. Kyllä, huippua. Joo, eli tota, siinä tuli aika hyvin, että hyvät rasvat on oikeasti tosi tärkeitä. Todella moni laiminlyö niitä. Ja noin gramma per painokilo vähintään pitäisi tulla hyviä rasvoja päivän aikana. Ja ne on ihan terveydellisestäkin syystä tärkeitä ja myös dietin onnistumisen kannalta. Ja katsokaa niitä hyviä rasvoja myös mukaan sen ruokavaliossa. Pähkinät on hyvä, nimenomaan oliiviöljy, kookosöljy, avokaado ja soijaresitiini. Siinä tuli aika hyvin. Mutta muistakaa ne myös. Ja myös kananmunan keltoinen sopii. Niiden kanssa tosiaan se, että pikkasen miettii, että niitä ei rupea kuitenkaan nostaa liian korkealle, mutta että ne on mukana siinä. Eikä rasvat ja proteiinit, ne mitkä on pakko olla. Tai pakko, mutta suositellaan, että ne on siinä. Sitten tulee vielä hiilihydraatit. Mua välillä naurattaa, kun meidän nykyyhteiskunta on aika hiilarikammoinen jostain syystä. Eli on tullut tänne karppausjuttu muotiin, eli niinku hiilareita kammoksutaan hirveästi, mikä ei välttämättä ole se oikea ratkaisu, eli ne ei ole mikään vihollinen. Niitäkin tarvitaan, että jaksaa treenata, että kroppa toimii. Mitäs tota hiilihydraattilähteitä te käytätte? Mun mutta toi patatti on ihan loistava, että patatti vai mä oon 2 viikkoa pelkkää patattia. Se on ihan sairaan hyvä. Onko muita? Marja. Joo, sitten. Pottu. Eiks kukaan syö riisiä? Ettekö? Pasta. Joo. Hyvä. Leipä. Ruisleipä. No toi leipä on kyllä vähän, että se on vähän semmonen. Jos puhutaan niinku oikeesti puhtaista hiilihydraattilähteestä, niinku oikeesta, niin kaurahiutale esimerkiksi, riisi, pasta, peruna, pataatti, ne on hyviä. Ja niitäkin pitää tiettymällä olla siinä ruokavaliossa. Se, että kuinka paljon ne riippuu vähän siitä, että ollaanko laihduttamassa, ja se on hiukan yksilöllistä, että kuinka paljon kukaan niitä hiilihydraatteja kestää. Mutta esimerkiksi aamupala, yksi päivän tärkeimmistä aterioista, mulla on aina kaurapuura. Se on yksi. Ja treenin jälkeen illalla. Ei iltapalana, vaan treenin jälkeen. Ja viimeinen ateria on pelkkää protskaa, mutta silloin myös hiilareita kannattaa ottaa mukaan. Jotta palaudut treenissä. Nämä on nyt ihan tosi perusjuttuja, mitä mä kerron. Ehkä mä en rupea nyt kertomaan mitään grammamääriä eikä mitään. Mutta on sen perusrunko, millä pääsette alkuun. Jos te miettii, että kuinka teidän pitäisi syödä. Sitten moni aina miettii, että apua, että joudunko mä koko loppuelämäni punnitsemaan ruokia ja miettimään, mitä mä syön. Eli tässä kokonaisuus ratkaisee. Eli välillä voi herkutella. Mutta kannattaa sekin tehdä kohtuudella. Hyvä, se on nyrkkisääntö, mitä Tuijallakin, että 6 päivää viikossa mennään tiukkaan ja yhtenä päivänä saa herkutella. Mulla itellä on nyt 7 viikkoa tiukkaa ja 19 tiukkaa vielä edessä, ei ole mitään herkkuja. Se on vähän. Joo? Kysy, mitä me teemme herkkupäivänä? Moi. Tarkoitatko sä niin kuin kilpailudietillä vai yleensä? No yleensä. Se voi tehdä kahdella tavalla, että osalle riippuu ihmisestä. Osalle se voi olla ihan vapaa herkkupäivä, että syödä oikeasti ihan mitä tahansa haluaa. Joo. Jos sitä haluaa hiukan niin sanotusti optimoida, niin sitä voidaan miettiä niin sanottuna hiilihydraattitankkauksena. Eli silloin taas minimoidaan se proteiini ja rasva ja syödään taas paljon hiilihydraatteja ja saadaan aineenvaihdunta vähän käyntiin. Yes. Mitäs sitten toi, kun haluaa muutaman kilon pois ja vähän kaventua, niin onko se huono juttu sitten, että korvaa pastat ja riisit ja nää, niin vaan vihanneksilla? Ja... No siis se, mä en sano, että se on huono vaihtoehto, mutta sekin on tässä, että sitä ei välttämättä liian pitkään välttämättä jatkaa. Kun säkin oot nuori ihminen, se on todennäköisesti hyvä perusaineenvaihdunta, niin varo sitä, että sä menet liian säästölyyn, että sä niuhotat liikaa niistä rasvoista ja hiilareista, se on pelkkää proteiina, sekä ei välttämättä toimi pitkällä tähtäimellä. Niin, jos liikkuu paljon, niin siinä on se riski, että jos ne vetää liian alas, niin sekään ei välttämättä toimi. Ja tossakin lähtisi nyt miettimään sitä, että miten sä oot ennen syönyt. Sekin ratkaisee tavallaan, että miten sitä lähdetään tavallaan suunnittelemaan sitä ruokavalioa. Ihan hyvin mä antaisin, että kyllä luulen, että saat aamupuuron syödä, eikö niin juttu? Kyllä. Yes. No mä nyt kysyisin vielä, että
että jos sä syöt yhden lakupatukan joka päivä versus että sä söisit kerran viikossa sen joku lakupussin, niin mikä siinä on se ero? Tavallaan se on yhtenä päivänä viikossa, niin se ei hetko tuosta kokonaisuutta, mutta jos sä lasket, että sä joka päivä syöt, siihen tulee kumminkin, se on ylimääräinen ns. Kokonaisuus siihen kroppaan. Se heilottaa kuitenkin verensokeria ja se heikentää esimerkiksi sitä rasvan polttoa siinä. Ja toisekseen niin sun kroppa ei tarvi sinne mitään ravintoa tässä lakua, miksi sun pitäisi syödä sitä. Sehän on täysin turhaa. Miksi tehdä niin? Ja hei, siis siihen tottuu paremmin. Ihan oikeesti, siis kun se jättää niinku kokonaan pois, siis musta ainakin tuntuu, että mä totun paremmin siihen, kun mulla oli se tapa, että mä syön joka ilta niitä herkkuja, niin kun se on ikään kuin niinku ehdoton, koska sitten mun on ainakin vaikea jättää sitä siihen, että okei, että no tää 10 gramman niinku lakupatukka, koska sitten silleen, että no okei, että no voisiko se joskus ollakin ehkä suklaapatukka, ja no ehkä se voisi sitten olla vieri. Et sitten kun mä tiedän, että okei, että kuutena päivänä niin kuin ei syö niitä lakupatukoita. Mä en ota, jos meillä on kakkutarjoilu, mä en ota sitä pientä slicea. Koska se, niin kuin mun on ainakin vaikea semmosena niin kuin mustavalkeana ihmisenä sitten vetää se rajaa, että no okei, se yksi lakupatukka vaan on sallittu. Tietysti ihmiset on erilaisia, mutta niin kuin mulla se ei toimi silleen. Ja muistakaa, että se kokonaisuus ratkaisee. Vaan se kokonaisuus hajoaa, jos se lakupatukka tulee joka päivä. Prosentuaalisesti, jos sä 6 päivä viikossa syöt oikea yhtä päivänä syöt, silloin taas se kokonaisuus vielä toimii. Onks mitään kysyttävää ravintoon liittyen? 10 minsa olisi kyssareille varattu aikaa. No toi iltanapostelu on aika paha, että siihen telkkareita kun lisätään, niin se on niinku tää pakkoliike. Se on ainakin tosi vaikea meidän perheessä. Mut sekin taas, jos sä syöt tasaisesti 3 tunnin välein, se pitäis pikkasen helpottaa. Koska on se verensokeri pääsee, mutta sit se on lähinnä tapa. Jos yleensä pääsee ihan sillä, että sä oot viikon ilmassa iltanapostelu, se on enää mieli sitä. Ihminen on aika tapojen orja. Toimii myös huokailussa. Jep. Sanoit äsken, että sä et sano mitään grammamäärin, mutta ootko siis sellaista, kun on, mä joskus kun pojalle vaikka kilpaurheilla, niin 75 kiloa, ja jos ajattelee 2 grammaa proteiinin päivä, niin ei sitä oikein, se on ihan hirvittävän suuri määrä saada niin normit ruoasta, vai oikein, niin miten se... No eikä oo. Mä oon nyt vähän eri mieltä. Mistä se tulee? Siis jaa, vaikka kun sä mietitin raijuusto, laita rahka, liha. Jos sä laitat 6 ateriaa päivässä, niin sä saat sen kyllä uppoa siihen. Okei, mä ajattelin, että se on tosi paljon se. Eihän se lihaskaan niin täyttä proteiinista sille 100 gramman pihvitiskeen siihen, vaan siinä on. 100 gramman pihvi on aika pieni, että sanotaan naiselle hyvä nyrkkisääntö, jos ei puntaro, jos on niin kämmenen kokoinen 150 grammaa, niin silloin se on niinku suunnilleen 25-30 grammaa proteiinia miehelle niinku enemmän. Ja jos ei oikeasti mene, niin sitten niitä lisää ravinteita. Et niitähän voi myös ottaa silleen esimerkiksi koululaiselle, jos sulla on poika kyseessä siinä. Ja hän nyt menee vaikka kouluun, niin mä oon esimerkiksi sanonut, kun meillä on paljon niin kuitenkin nuoriakin, ketkä haluaa tulla nettivalmennukseen, me sanotaan, että syökää silti se kouluruoka. Mutta että jos siellä sattuu olemaan hernekeittoa ruuaksi, niin te tiedätte, että siinähän ei ole yhtään proteiinia, ja sitä proteiinia kuitenkin täytyy saada. Niin sen takia semmoinen proteiinijauhe kulkee niin näppärästi mukana. Seikkeri ja annos sitä protskujauhoa, missä on 20-30 grammaa proteiinia ihmisistä riippuen. Ei se tarvi kuin heittää vesi päälle ja juoda, niin silloin se tilanne on korjattu. No miten ruoanvalmistustavoissa, onko niissä ero, että muistan vaan yhden kaverin, joka oli aika iäkäs ja äärettömän timmissä kunnossa, niin hän höyrytti aina ruokaansa. No ei sillä sinänsä ole merkitys, jos te rasvassa paista. Eli mä itse paistan pannulla, mistä pikkasen vettä, niin pystyy paistamaan kanat ja kaikki ihan, että mä en käytä mitään paistorasvoja. Hänellä on joku muu salaisuus. Joo. Sieltä. Jos on pitkäkestoinen treeni tulossa, niin milloin kannattaa syödä tai miten se kannattaa se hiilari syödä, että se niin kuin riittää? Koska mulla on ainakin se, että mä syön mieluummin paljon proteiinia ja sitten tuntuu, että energialla se loppuu kesken. Mitä sä reenaat? No, tällä hetkellä triathlonia. Joo. No jo vähän aina noi on
just että kun puhutaan noin älyttömän pitkäkestoisesta, niin mä aina suoraan sanotaan, että jos meille tulee triatlonisti valmennukseen, niin mä aina sanotaankin, että me ollaan kehon muokkaajia. Totta kai meillä on siis ihmisiä, ketkä juoksee maratoneja ja tommosia, mutta jos aletaan yli 8 tuntia, niin kauan sun reeni kestää yleensä? Mitä Satu sanoo? Tai onko Arilla tähän sanottavaa? On paljon. Voita Ari sieltä. Vieraileva. Sanoppas Ari, sä vieraileva tähti. Niin. Sanoppas sä, mitä sä antaisit. Hei, kattokaa hänen hauista. Kuulkaa. Joo, eli tuolla tavalla, jos reenataan pitkäkestosta, niin ja tuommoista energiaa vaativaa, jos on 3 tuntia, 4 tuntia, niin ne hiilarit tulisi ottaa siellä harjoituksen molemmin puolin, eli ennen sitä treeniä totta kai, ja ne voi olla silloin ihan isoja määriä, riisiä, pastaa, en suosisi tässä kohtaa perunaa, vaan semmoista kunnon energiaa antavaa hiilihydraattia, kuten nyt riisi ja pasta on. Ja sitten totta kai tässä kun astuu kuvaan urheiluravinteet ja siellä esimerkiksi tämmöiset niin kuin hiilihydraattivalmisteet, maltodekstriini, dekstroosi, fruktoosi, ripoosi, tai sitten on esimerkiksi semmoinen kuin Vitarko, semmoinen hyvä kombo, mikä lataa hyvin kehon hiilihydraattiglykogeenivarastot. Ja varsinkin triatlonisteille, sulkavan soutajille, maratonareille, niin me tehdään semmoinen, siellä on semmoinen tuote ihan jauheena, mitä voi ennen suoritusta sekoittaa reilun määrää vettä, juoda sen normaalin ruoan kylkeen ja tavallaan sillä täyttää ne hiilarivarastot ja sitten vielä tarvittaessa ottaa sitä sen harjoituksen aikana, että siellä ei tule se umpelo. Että otetaan johonkin pieneen puteliin sitä ja nautitaan sitten esimerkiksi juoksun aikana tai treenin aikana. Onnistuu ihan mainiosti, mutta tosiaan ne aina sinne niin kuin juuri ennen ja jälkeen harjoituksen ne hiilarit. Sitten muilta aterioita, niitä voidaan leikellä pois, kun halutaan totta kai pysyä hyvässä kunnossa, niin ei mekään syö hiilareita, me syödään hiilareita aamulla ja sitten ennen treeniä ja treenin jälkeen. Sitten muut ateriat on melkein 0 hiilareilla, kun ei silloin niitä hiilareita tarvita. Varsinkaan kun mennään nukkumaan, niin silloin ei. Se on se perussynti, minkä takia niin ylipäätään lihavuutta on mun mielestä, että syödään sitä hiilaria illalla. Mutta tässä nyt tuli tämmöistä. Mikä on niinku ennen reeniä, se ei tarkoita nyt, että se on 10 minuuttia sitten. Ei vaan sitten, niin kuin sanotaan näin, että jos tietää, että niin ohjelmassa on se treeni ja harjoitus, niin 1,5 tuntia, 1 tunti ennen. Ihan reilu annos sanotaan, minkälainen nainen siellä oli meidän triatlonisti. Aika iso kokoinen. Joo, eli ihan semmoinen sanotaan, että reilusti yli 100 grammaa tai 100 grammaa vähintään riisiä kuivapainolta. Eli se antaa semmoisen 75 grammaa hiilihydraatteja ja pitkäkestoista ja hitaasti imeytyvää hiilaria siitä. Ja sitten siihen kylkeen joku tuommoinen, esimerkiksi Body Actionilta löytyy semmoinen tuote kuin Vitarko. Niin siitä voin antaa sulle hyvän reseptin siitä, miten teet semmoisen kompon ja juot sitä sen ruoan kylkeä ja sitten tavallaan vaikka harjoituksen aikana. Niin mä takaan alleviivaan ja varmennan, että ei varmasti tule heikkoa ja jaksa vetää vaikka 5 tuntia. Mutta toki sitten perkällä juomalla sitten täytyy totta kai sitten myös reenin jälkeen niin olla tuhtipommi sitten mitä syödään, koska se palauttaa sitten sen. Iso määrä hiilaria. Varmaan just ollut se ohjelma, että treenin jälkeen tulee syötyä pelkkää proteiiniä. Joo, älä tee niin, vaan ota sitten, jos se ruoka ei heti putoa, niin heti semmonen sun kohdalla semmonen 25 grammaa nopeasti imeytyvää heraproteiinia sekoitettuna johonkin tuhtiin määrään maltodekstriineen, saa ne kehon hiilarit nopeasti sinne normaalitasolle ja se palautuminen alkaa heti siitä. Ja sitten keho kyllä kertoo sulle, ilmoittaa, nälän tunne tulee siitä 1,5 tuntia, niin se sulla on kiljuva nälkä, niin sitten sitä perunaa ja pastaa, riisiä, ihan normaali kotiruokaa. Mutta palautusjuoma pitää olla tuollaisen reenin jälkeen tosi tuhti. Yes. Siitä on vielä kysymyksiä. No, mä olisin kysynyt semmoisesta, kun mä oon tykännyt aina juosta ennen punttisalitreeniä. Vähintään 12 minuuttia, mutta 1 tunti. Niin onko semmoisessa mitään järkeä? Pitäisikö juosta vasta jälkeenpäin vai mieluummin eri kerralla? Vai ei juosta ollenkaan? Ei ole mitään järkeä juosta ennen salia. Okei. Jos aerobinen on tätä salin jälkeen, alkulämpö on eri, 50 minuuttia saa lämmitellä. Mutta kaikki tommonen, niin salitreenin jälkeen, koska silloin se pystyy myös tehostaa rasvan polttoa. Eikä ei kannata mitään, miksi väsyttää itteensä ennen sitä salia. Näin.
Onks Jutalla jotain tähän? Samoilla linjoilla tietysti, ja sitten usein se, että meillekin tulee valmennukseen ihmisiä ja ne on intohimoisia juoksijoita. Ja sitten me yleensä sanotaan, että jos sä oikeesti haluat nyt niin, että sä haluat saada semmoset tommoset jalat kuin Tuijalla, ne on kiinteet, siellä on vähän pieni takareisi, se on peppu on pystyssä, niin se, silloin se juokseminen on vähäksi aikaa lopetettava. Se on niin kova rasitus jaloille, että yksinkertaisesti se, ne ei pysty palautumaan, jos siihen on vielä niin kuin normaalia saliputtireeniä niille jaloille. Eli sitten täytyy priorisoida, haluaako ne 100 metrin juoksijajalat vai haluaako ne maratonarin jalat. Yleensä ne silloin sanoo, että okei, mä oon vähän aikaa juoksematta. Ja monesti se johtuu siitä, että ihmiset luulee, että siellä salilla on niin kauhean, en mä saa edes hikeä pintaan ja en mä edes hengästy ja se on niin löysää, mutta tervetuloa vaan kokeilemaan. Joo. Onko siitä mitään hyötyä, että kun mä yleensä menen puolitoista tuntia salille, mä teen 10 minuuttia alkulämmittelyistä, mä menen siinä keskellä 10 minuutiksi crossolita ja sitten vielä ihan viimeiseksi 10 minuutiksi. Mä menen tässä 30 minuuttia jaan sitten. Ja siis kesken salitreeni teet crossolita? Joo. Mistä sä oot tämmöinen kehittänyt? Tämä on sellaisen jostain pohja-ajalta saa, se on aikoina. No en mä kyllä lähde. Jos sä reenaat hyvin, niin mä en tiedä mitä sillä haetaan. Et jos sä reenaat hyvin, niin kyllä pysyy niin kun, ja jos nyt halutaan lihasvoimaa, lihaksiin muotoa, kurvia saada, niin tyhmähän sitä reeniä olisi keskeyttää, koska taas 10 minuutissa se on rasvan pala, missä sun syke nousee siinä. Et mieluummin vedä se reeni ensin ja sitten se aerobinen sinne loppuun. Hei, siis tässä vaiheessa meillä on kaikki virallinen osuus ikään kuin niin hoidettu. Tosi kiva, että te olette aika ryhdikkäästi jaksoneet seisoo koko ajan. Tosi hauskaa on ollut nähdä teitä ja tässä nyt niin kuin hetki aikaa me ei varmaan sännätä Jutan eikä Satun kanssa täältä minnekään. Eli jos teillä on vielä jotain kysyttävää tai sanottavaa, niin tulkaa ihmeessä repimään hihasta. Ja ennen kuin karkaatte pois, niin jokaiselle on tommoset mustat pussot. Niin saatte vähän kotiin myöskin viemistä. Ja siis toivottavasti nyt tuli ihan pikkusen sellaista treenitsemppiä tai kesäkuntoon tsemppiä tai sokerihimoon taltutustsemppiä. Mulla oli ainakin tosi hauskaa ja kiva, kun tulitte kaikki paikalle.